Kiitos. Hyvä, Jess. Pari sanaa Michael Monroe. Joo. Mikä fiilis? Mikä fiilis? No siis aivan loistava, paitsi että ikävä oli toi, että joutuu pudottaa kaksi laulajaa, ja mulla on kaikki niin huikeat laulajia, niin ihan niin tyyppejä, että mä sanon, että toi J.P. Salo varsinkin on siis mun tosi hyvä ystävä, ja me ollaan ystävystytty tosiaan, se on niin huikea ääni ja upea, että mulla oli ihan pakko vaan valita, ja ikävä kyllä piti Kristastakin luopua, mutta sillä kyllä on, hän on jättänyt kyllä merkkinsä tähän jo. Mutta muuten oli siis, mä oon tosi ylpeä mun ryhmästä, että mulla oli huikeat esitykset, kaikki veti ihan loistavasti ja meillä on hyvä yhteishenki meidän porukassa. Ilo oli nähdä, että ihmisetkin arvostivat tai äänestivät just niin kuin mäkin olisin, noita, niin kuin siis Mikko Herranen oli ehkä kaikkein huikein tänä iltana. Se oli upea nähdä. Se oli kaikki parani vaan koko ajan esitysten myötä. Mä oon ylpeä mun laulajista. Erittäin loistava. Jos kukaan on siellä katsoo, joka on levyyhtiössä tai millään tavalla tekemisissä musiikkibisneksessä, niin korvat hörölle ja nyt silmät auki. Täältä tulee todella kovaluokkaista tasoa. Tosi huikeita lahjakkuuksia. Check it out. Kiitos tästä. Sä lähdet keikalle, tsemppiä keikalle. Joo, se varmaan menee rutiinilla. Joo, no nyt mulla on flunssa. Ei. Joo, mutta kiitos teille. Hyvä, kiitos. Yes.